Enempää pisteitä voi saada tästä. Se on kuitenkin. Vähän tuli semmoinen, että ehkä saatiin enemmän kuin ansaittiin. No joo, mä oltin vähän väsyttiin lopussa. On siinä se, että me ollaan alkukaudesta kyllä mun mielestä ansaittu enemmän pisteitä. Joo, se on totta, joo. Oltas, joo. Mutta siis mun mielestä niinku Petri alettiin aika olla väsyttynyt. Joo, kiitos. Ollaan jotenkin tosi laiskaa, että olet toisin peliä. Sitten Petri, suoritetaan. Joo, moro.
sitä kahdella kentällä kaksi peliä, niin... Joo.